No niin, jatketaan Gale of Darknessia, ja tässä on meidän uusi tiimijäsen, joka napattiin viime jaksossa, eli Duskull, jonka nimeksi tulee Crepuskull. Mä en osaa oikein selittää tätä nimeä, mä vaan googlailin kaikkea ja sanakirjalla hilluin, että tollainen on niinku lopputulos. Ja nyt ollaan täällä Fenaxitissä. Saan nyt olla luvan se, miten mä äänän tän. Ja sit tää nainen kertoo meille, että me ollaan just niinku sopivasti miljoonas kävijä täällä, joka on aika mielettömän vähän, kun tää on kuitenkin iso kaupunki. Itse antaa meille vähän noita Battle CD-systeemeitä ja semmosen keissin, mihin me saadaan työntää ne. Ja nyt se käskee meitä, että me realkamme toverille pelaamaan noita. Ja saa hienosti johdateltua meidät, nimittäin nyt me lähdetään sinne ja tää loppujakso menee, kun me pelataan niitä levyjä. Mä tässä äsken, ennen kuin mä rupesin selostamaan tätä, mä pelasin 1,5 tuntia tätä XD:tä ja tai rekordasin ja pelasin 1,5 tuntia, että saa niinku pikkasen tätä tolle jaksoja. Täällä on Trudli ja Folly, jotka sanoi, että ne tajus niinku vasta nytte, että ne oli ostanut niitä Battle CD:tä ihan mielettömästi, ja ne, koska ne luuli, että ne saa niinku ne Pokemonit itselleen, mitä niissä käytetään. Mutta ne oli niinku kusetus noitten mielestä, kun ei niitä saanut kuin pelaa siellä virtuaalimaailmassa. Ja nyt kun mennään tänne sisälle kohta, kun kysytään sieltä myyjältä, joka myysi niitä CD:tä ja sanoi, että ne on melkein kaikki myyty, kun kaksi jäbää äsken kävi täällä niinku tyhjentää koko satsin. Löytään Carbostosta, ihme ettei kukaan muu ikinä ottanut sitä. Et tästä pääsee oikealle, vasemmalle ja tonne ylös, ja tonne ylös meidän pitää mennä, mutta täällä näkyy, tässä on niinku voi hiilaa ja mennä boksille. Ja sitten täällä suunnassa on kauppa, jossa myydään full healia ja mitähän kaikkea muuta. Hyperpotionia ja TMiä, eli näitä niinku mitä aina kauppakeskuksissa on normi Pokemon peleissä, eli nää Fire Blasti ja Thunder ja tällaiset. Tosta jos menis ylös, niin pääsee semmoseen turnaussysteemiin, joka ei ole nyt käytössä. Vasemmalle kun olisi mennyt, olisi päässyt semmoseen yhteen semmoseen taistelusysteemi juttuun. Mä en nyt osaa selittää sitä, kun mä en oo kävässyt siinä. Tai mä en muista, mitä siellä oli. Joku Battle Bingo -systeemi, että siellä pääsi. No mä en selitä siitä enempää, kun mä en nyt muista. Mut noin me saatiin nää 3 levyä ja me vetään tää eka ensimmäisenä. Täällä on Pidgeot vastaan Tropius, ja tossa alhaalla näkee, että on 2 vuoroa aikaa voittaa. Ja tää on niinku 1 tähden vaikeusaste. Näitä on 3 tähden. Tää on niinku 1, eli näitä on tosi tosi helppoja. Ja niinku näkyy, sillä on vaan surf kun vaan fly. Mä tässä säädän samaan aikaan vähän muuta, niin mä sikoilen. Ja tässä on 2 vuoroa aikaa, eli tekisiköhän se niinku ensimmäiseen flyin ja toiseen vuoroon tippuu sieltä. Hyvin mahdollista. Mä ainakin veikkaan. Ei se mitään Strugliakaan varmaan ruve puskemaan. Ja tää on tosiaan tää tappelumusiikki täällä Bucklesimissä. Joo, en mä rupee vetää tätä, tää on ihan ihmeellinen. Tropius on siisti. Pidgeot ei oo niin siisti kuin Tropius. No mä tässä mietin eka, että mitähän pitäis ekalla vuorolla tehdä. Ja nyt laitetaan Kustia, koska se on tohon superia. Ja mä oon mennyt nää kaikki Battle CD, siinä on vissiin 50. Ja mä oon mennyt sillä mun ekalla talletuksella ne kaikki. Mutta mä en muista niinku näistä oikein mitään. Niin esimerkiksi mä en muistanut tässä kohtaa, mä mietin, että onkohan Kusti, tai osuukohan se tonne ilmaan. Me ruvettiin vaan kokeilemaan. Ja kyllähän se osui. Takatapa mitä tolle käy. Se ottaa ton osumaan, se tippuu vähän alaspäin. Nyt se kuolee ja se tippuu vielä alaspäin. Tää on ihan niinku näytti aika oudolta. Se tuli alaspäin sieltä, että se voi ottaa ton Gusti critical hitin ja sitten niinku tipahti sieltä. Mä en usko, että se criticalilla oli väliä, koska tätä ei olisi voinut muutenkaan edes päästä läpi. Siis jos 2 normi Gustia ei vie sitä alas tossa, niin sit jotain niinku pääse mitenkään. Ja nyt näistä jokaisesta aina palkinnon, kun sellaisen vetää, kun nää on mukaan niin vaikeita nää jotkut. Saatiin superpotioni, vetään seuraava. Machamp's Machoromp. Meillä on 20-leveliä Machampi, ja tuolla on 50-levelinen Akroni. Ja mä feilasin tän ekan 2 kertaa, koska siinä pitää vaan opetella, että tätä ei niinku voi millään tavalla mindgamea, vaan se tekee joka kerta samalla tavalla.
niin mä laitoin tähän vaan tämän, mikä onnistui, niin mä voin selittää sen. Sillä oli siis pelkästään Counter, Dig ja Protect. Ja ensimmäisen vuorossa käyttää Protectia, jolloin meidän täytyy käyttää Swords Dance. Sitten seuraavan vuorossa käyttää Counteria, jolloin meidän pitää käyttää myös Swords Dance. Ja sitten seuraavaksi käyttää Digin, jolloin meidän pitää laittaa, kun se on siellä maan alla, niin Earthquake ja sitten voittaa tämän. Että jos ekalla vuorolla isket tohon, ei tapahdu mitään. Jos tokalla vuorolla isket siihen, se matchupi kuolee ykkösellä. Ja kolmosvuorolla, niin jos sen iskee Brick Breakillä, niin se ei osu, koska se on maan alla. Ja sitten kun se tulee sieltä maan alta, niin peli on niinku menetetty. Nyt on heitty jo kahdet Swords Dancet. Tai Counteri ei tee meihin onneksi mitään nyt. Ja nyt laitetaan Earthquake, kun se menee tänne maan alle. Ja noin. Sinne meni. Earthquake tears open the ground. It's down already. Se jotenkin oudosti meni pallo tuolta maan alta. Ja toi oli PBR-lainaus toi äskeinen. Noin, siinä oli eka. Kun toi oli toka. Ja me hoidetaan vielä toi yksi, mikä meiltä löytyy. Sitten tästä saadaan Great Balli. Hyvä homma. Sitten tässä kohtaa mä jatkoin pelaamista, mä olin tossa lopettanut. Sitten tehtävä 20, tää on kolmen tähän. Siellä on vastaan Swapuffet, Banette ja Vynaut. Ja tässä on ideana, kun meillä on Salamence, Dusclops ja Houndoom. Ja me, niin koska tuolla on Swapuffet ja Vynautti, niin näitä ei saa vaihtaa. Ja kun tuo Salamence ei osaa tehdä ollenkaan damakea, niin Dusclopsin täytyy ekalla vuorolla ampua Ice Beamillä se Salamence alas, että saa ton Houndoomin, joka voittaa sitten tehtävän. Et nää on ihan hauskoa nää Battle CD, et niinku, haluutteks toi nähdä, että mä veen nää kaikki? Vai että näytänkö mä näitä jotain, vai etteks toi haluu nähdä näitä, vai miten on? Jos te tykkäätte näistä, niin mä voin näyttää nää kaikki, mitkä mä pääsen kautta, mitkä mä löydän. Joo, en mä taas jaksa vetää tota Swapuffet ja Banette. Ja me laitetaan Salamence ja Dusclops. Niinku mä kerroinkin. Ja tässä aluksi mä, tää nyt mä äsken selitin sen taktiikan, koska mä olin jo pelannut tän, mutta tässä kohtaa mä en vielä ollut varma sit taktiikasta. Mä ajattelin, että mä käytetään vaan nyt Protectia täällä. Vaikka mä en ymmärrä, niin se on varmaan kaikkein huonoa mahdollisuus, mitä se kannattaa käyttää. Sitten mä tajusin, että täällä on Ice Beam. Ja meidän täytyy vaihtaa. Ja me ei saada vaihtaa. Niin meidän täytyy tehdä tälle asioita. Ja Scary Face on tällä Salamence lainoa, mitä tässä kannattaisi nyt käyttää. Ja sekin menee ohi. Siellähän ei tainnut olla satasen akkurasy. No Knock Offi ei tee niinku mitään lämää, tulee vaan 13. Swapuffet ottaa safeguardin, ettei toi meidän Will-O-Wisp toimi. No joo, ei olla kyllä käyttämässäkään, et ei siinä mitään. Tää Ice Beam on mielettömän hieno näköinen tässä. Mutta on outo, että toi ekaan Dusclopsi ampuu sen tonne eteenpäin. Itse niinku kimpoo tuolta ja tulee takaisin tuohon Salamenceen. Ja nyt laitetaan grillipeliin. Et nää on kätevä, kun Crunch on tässä special attackia, niin se on itse asiassa tosi hyvä tällä Houndoomilla. Tää Houndoom oli kolmoskenessä varmaan paljon parempi. Tää on sille nytkin kyllä vissiin Dark Pulse eteisen puoleen. Mut joo, et ainakin tässä pelissä kannattaa varmaan nappaa toi Houndoomi. Jos sen saa jostain käsiinsä, niin kannattaa pelata. Vynautti. Laitetaan Shadow Punch siihen. Plöts, otti hirveät lämät. Ja sitten palataan Mirror Coatin, mutta ei me olla isketty siihen. Sitten taidamme vähän crunchata lisää. Oli muuten onni, että se niinku käytti tossa kohtaa sen Mirror Coatin, ettei se tappanut ketään. Koska nythän mä käytän tätä Special Attackia. Että Shadow Punchataan. Plöt, sinne meni Vynautti. Nyt jos tässä kohtaa se olisi käyttänyt ton, ei tässä käytti Mirror Coatin,
mutta mä en edes tiennyt, että kun Mirrorcoathan on psyhikkiä, että se ei niinku teho Houndoomiin. Kun esimerkiksi täällä... Tää mä tiedän, eiks niinku counterikaan sit niinku välttämättä tai toimii näihin ghosteihin. Mut kun esimerkiksi Confusereen pystyy käyttämään normaal-tyyppiin, vaikka se on ghost-tyyppiä. Et mä en tiedä näitä kaikkia. Ei näitä voi ikinä tietää kaikki. Mut joo, mä Mirror Coatia edes käytäkään millään Pokemonilla. Niin ei haittaa vaikkin tiedäkään. Mutta nyt tiedän. Nyt saadaan tästä vielä palkintoja. Tää jakso on tässä, kun ollaan pelailtu nää. Ensi jaksossa niin kun lähdetään oikeesti tekemään jotain. Nyt me ollaan oltu tämmöisessä virtuaalitodellisuudessa vaan. Ja nyt mä ostan täältä nää levyt, mitä täällä on tarjolla. 2, 3, 4, mut niitä mä en pelaa ensi jaksossa, kun ne on kaikki niitä ykköstason juttuja. Ensi jakso on moro!